Hey, buddy. Come here. Who are you? You are Finks. Taika voima keijujen. I'm a little bit more dog human, but I love this cat. This cat is I. Tell something good things my followers. Hey. Look at this. Here. No. Don't eat it. Don't. It's my shoes kengännauha. Se on mun viimeinen. Älä nyt syö sitä. Nyt on aika mennä nukkumaan. Tupakki rullaa. Mistäs kissa tiesi tänne tulla? No nyt nukkumaan pitää mennä. Ei enää lähetä nyt minnekään. Nyt nukku. Eat. Eating. No, you have to sleep. No, eat. What you doing? Not eating my legs. If you want some karva, take somewhere else. It's my legs karva. Do you know, cat, what is karva English? I don't know. Can you tell me better? Can you tell me? Selvästi et tiedä sitten sinäkään. I don't know where you leave it your karva. You know karva. Maybe someday you have many karva. Or I give you some karva here. Here, potta. Do you know potta? Do you know potta? Tässä kun aloin vähän katselemaan tätä, kun tää kissa nuoleskeli näitä jalkoja. Näyttää, että mulla on jumalata jotkut villahousut jalassa, herra jeesus. Syö sittenkin ne karvat äkkiä. Pois ne villat sieltä. Pois. Kunnon pötsi. Pieni pötsi. Hyvin oot syönyt kyllä selvästi. On kyllä good eating, kai you are.